ensiarvoisen iso asia. Mutta se on myöskin teille katsojat. Te näette, missä vaiheessa tämä tekijä tällä hetkellä on. Arvioitte hänet taiteilijana. Nyt kun nämä on ensimmäistä kertaa tällä tavalla valkoisilla seinillä ja paspiksissa ja niin poispäin, niin ne näyttää ehkä vähän erilaiselta kuin siellä hänen kotonaan. Galleria on aina sellainen paikka, missä pyritään esittelemään taiteilijan tuotanto mahdollisimman hyvässä valossa ja edullisesti ja kaikin puolin niin kuin hienosti. Sitä varten nämä galleriat on olemassa. Teistä suurin osa on Ilmarin sukulaisia ja hyviä ystäviä. Mä olisin toivonut kyllä, että täällä olisi ollut enemmän väkeä nyt tässä avajaisissa. Kutsuja on lähtenyt ihan valtava määrä. Mutta ilmeisesti tuo Lukon peli vaikuttaa niin paljon tuossa, joka alkaa näillä hetkillä, että se on vienyt sitten osallistujat. Mutta mä uskon, että tänne kuitenkin tulee porukkaa jatkossa. Tämä on nyt kuukauden verran auki, niin ei tämä nyt tähän jää, ei varmasti. Tervetuloa kaikille teille, jotka olette nyt täällä läsnä todistamassa tätä historiallista tapahtumaa. Ja sitten Ilmarille mä haluan sanoa ensiksi kiitos sulle, että olet tullut tähän galleriaan nyt meidän vieraaksi ja nähnyt sen valtavan työn, mitä tämmöinen määrä töitä aiheuttaa. Jos mä annan semmoisen lyhyen arvion sun hyvistä puolista taiteilijana, niin mä ensimmäiseksi laittaisin ykkössijalle taidon. Sä olet taitava. Sä osaat tehdä monenlaista asiaa. Ja noista töistä näkee, että niissä on niin mestarin otetta jo. Tietysti parantamisen varaa on aina jokaisella ja sinullakin ja minulla ja meillä kaikilla. Mutta nämä on hyvin pitkällä sun työt. Eli niistä paistaa läpi taito. Nykyään se ei ole ihan itsestäänselvyysasia, kun katsoo valtakunnan tason taiteilijoiden näyttelyitäkin, niin siellä monesti näkee sellaisia töitä, joista näyttää, että niissä ei ole tarvittu minkälaista taitoa, kun on tehty. Ja musta se ei ole kovin hyvä asia, jos tämä taiteellinen siihen suuntaan. Että kyllä tämmöinen esittävä taide, niin se on aina, jokainen ymmärtää, mitä katsoo. Abstraktitaide, en mä sitä väheksy ollenkaan, mutta se on taas sitten semmoinen, että sitä voi katsoa ihan miten vaan. Jokainen omasta näkökulmastaan tykkää tai ei. Mutta tämmöiset työt, niin kuin nämä Ilmarin työt, nämä on puhuttelevia. Näissä on paljon sisältöä ja sanomaa, niin se on, mä tiedän, että siellä on välillä jopa tuskakin siellä sielussa, kun näitä on tehty. Ja joitakin semmoisia asioita, jotka sinuun vaikuttanut, ne on sitten välittynyt näihin töihin. Mutta sitten toinen asia, mikä tämän taidon lisäksi, sulla on mielikuvitus. Sulla on fantasiamaailma ihan valtava. Se on niin kuin ehtymätön lähde, mistä voi aina vaan niin ammentaa lisää. Se on semmoinen asia, että sitä ei ole kovin monelle annettu. Mä sanoisin, että tämmöistä mielikuvitusta, mitä tässä nähdään näissä töissä, niin sun ikäluokastasi ehkä 1/5000 sun ikäisestä on vastaavallinen mielikuvitus, mutta se ei tarkoita sitä, että ei ole sitä taitoa. Tämä on niin hyvin harvinaislaatuista ja monet työt on tämmöisiä vähän surrealistisia, eli unimaailman aiheita, mutta sitten on myös ihan realismin aiheita, niin kuin ne hevoset ja muutkin nuo eläimet, mitä tässä on mukana. Ja sitten kolmanneksi asiaksi, mikä sulla on hyvä, on määrätietoisuus. Että sä pystyt tekemään isojakin, siis valtavasti työtä, aikaa vaativia töitä. Sä työstät niitä huolellisesti ja määrätietoisesti. Ja sitten vielä siihen liittyen on tämä sommittelutaito. Minusta nämä on kaikki erittäin taitavasti sommiteltuja ja ajateltuja nämä työt niin valmiiksi asti. Tämä sommittelutaito ei ole mikään itsestäänselvyys taiteilijalla, vaan se on yksi sellainen hyvä ominaisuus, kun sen osaa ja hallitsee, niin silloin on yksi tärkeä ominaisuus jo hallussa. Sä olet tehnyt hyvin monella eri tekniikalla töitä. Tässä käytiin jo nyt heti tässä niin näkyvissä kaikki. Tuolla on hopeaporuja, siellä on puukkoja, siellä on hienoja porurasioita. Siis taitavaa työtä kaiken kaikkiaan. Sitten on nämä pari veistosta, yksi on tuolla nurkassa ja toinen toi lohikärme tuossa luikertelee tuossa lattialla. Se osoittaa myöskin, että sulla on niin tämä kolmiluotteisuus hallussa, ettei vaan pelkästään tämä kaksiluotteisuus, mikä on näissä tauluissa. Että kaiken kaikkiaan sulla on erittäin hyvät eväät ja mä tiedän, että ne on suurin osa näistä
sun avuistasi, ne on niin syntyperäisiä. Sun isäs oli graafikko. Sä oot sieltä jo ammentanut, kun sä oot tehnyt isästä töitä, niin sä oot oppinut häneltä aika paljon. Et se liittyy yleensä, se on tää niin sukuvika, jos tulee taiteilijaksi. Useimmiten siinä käy sillä tavalla. Mutta sitten mä pikkusen haluaisin sanoa sinulle vähän varoittaviakin sanoja. Nimittäin ei kannata kuitenkaan sinunkaan niin ihan pelkästään ryhtyä taiteen tekemiseen varaan, vaan hommaa itsellesi on semmoisen päivätyön. Esimerkiksi opettaja-ammatti on hyvä. Mäkin kun olin monta vuotta opettajana, mä kävin aina koulussa heräämässä ja vasta mä rupesin töihin. Se on tämmöistä, että siellä on usein näitä lyhyitä ne työpäivät, missä tehtiin ja tekemään kaikkea muutakin. Niin, yksi vielä, tosiaan sun hyviä avuja, kun mä luettelin, mun jäi yksi tärkeä vielä mainitsematta, joka on niin erittäin arvostettavaa, on se, että sä olet epäkaupallisesti lähtenyt tekemään töitä. Sä et pyri mihinkään tämmöiseen myyntimenestykseen, että tekisit tämmöisiä liisuja, kaikkia rakastavia töitä, vaan sulla on niin ollut ihan yhdentekevää, meneekö nämä työt kaupaksi vai ei. Se on hyvä ominaisuus. Kyllä sitten vähitellen myöskin kun sinua ruvetaan tuntemaan ja arvostamaan, niin myöskin sä saat niitä enemmän kaupaksi. Mutta mä toivoisin nyt sanoa vielä tässä yleisölle kaikille, että nyt te voitte myöskin kannustaa nuorta taiteilijaa. Kun katsotte näyttelyluettelua, ne hinnat ei ole ollenkaan korkeita. Mutta usein käy sillä tavalla, että ne nuoruuden työt, mitä nytkin tässä on esillä, ne on sitten 10 ja 20 vuoden päästä niin todella arvokkaita. Ne on jopa arvokkaampia kuin ehkä ne sun 20 vuoden jälkeen tehdyt työt, koska yleensä aina arvostetaan nuoruuden töitä. Ne on semmoisia keräilyharrastuksia. Elikkä mä toivon, että tänne tulee punaisia täpliä paljon enemmän. Ainakin nämä 3 digigrafiikkatyötä musta on aivan upeita ja sopia ihan varmasti mihin huussuliin tahansa. Ja kun siitä tämmöisen saa 50 hintaa, niin se ei ole mitään. Mä nyt toivon, että harkitsette myöskin tämmöistä töiden ostamista, niin saadaan samalla kannustettua taiteilijaa eteenpäin ja hän pystyy taas sitten ostamaan taidetarvikkeita ja ynnä muuta, että pääsee tekemään lisää uusiakin töitä. Mutta vielä kaikille yhteisesti niin sydämellisesti tervetulleita. Seija-vaimo on siellä kantanut viinalaisen ja valmiiksi, että sieltä vaan käytte ottamassa, niin rupeaa tämä kielikin sitten muistamaan paremmin, ehkä minullakin kohta. Kiitos, kun kuuntelitte ja vielä kerran tervetuloa. Kiitos. Ilmarille myöttäisi Kult Seilen ja onnenvalttu Jahterpeille.